Oikein hyvää huomenta tai mahdollisesti iltapäivää kaikille. Täällä on Hietalan Tiina ja oikein paljon terveisiä Seinäjoen ammattikorkeakoulusta. Tänään mulla olisi tehtävänä kertoa teille vähän siltaopinnoista, siitä mistä oikeastaan on kyse, kenelle ne on suunnattu ja mitenkä pääset mukaan, jos tää sua kiinnostaa. Elikkä siltaopinnot. Nämä on Seinäjoen ammattikorkeakoulun tutkinto-ohjelmien opintojaksoja. Ja ideana siltaopinnoissa on se, että perustutkinnon suorittaja pystyisi tekemään jo näitä SEAMKin perusopintoja yhtä aikaa, kun suoritat sitä perustutkintoa. SEAMKin opinnoista sä saat avoimen ammattikorkeakoulun opintosuorituksia, ja nämä opinnot voidaan myös hyväksyä osaksi sitä toisen asteen perustutkintoa. Eli ideana on se, että jos sä suoritat vaikka 15 opintopistettä SEAMKissa, niin sun ei tarvitse suorittaa niitä myös sitten siellä perustutkinnossa. Eli ne hyväksytään suoraan osaksi sitä sun omaa tutkintoa. Siinä vaiheessa, jos sinusta tulee tutkinto-opiskelija SEAMKiin, niin myöskin nämä samat opinnot voidaan lukea osaksi sitä tutkintoa, mitä suoritat, jolloin se lyhentää opiskeluaikaasi ammattikorkeakoulussa. Siltaopinnot on ilmaisia toisen asteen opiskelijalle. Siltaopintojen laajuus riippuu vähän alasta ja tutkinnosta. Kaikista kapeimmillaan se on tuo 15 opintopistettä, joka on myös samalla se määrä, joka voidaan kaikkiin toisen asteen tutkintoihin sisällyttää. Laajemmillaan se voi olla 60 opintopistettä, joka on periaatteessa silloin koko ensimmäisen vuoden opinnot. Ja esimerkiksi tradenomitutkinnossa on mahdollista suorittaa tämä opintopistemäärä. Itse opiskelu tapahtuu joko osana sitä SEAMKin tutkinto-opiskelijaryhmää tai sitten vaihtoehtoisesti verkossa. Tämä verkko-opinto on varmasti kaikille ehkä se helpoin tapa opiskella, koska silloin se on omasta ajasta ja paikasta riippumatonta opiskelua. Osa tykkää tulla tutkinto-opiskelijaryhmän mukaan opiskelemaan, jolloin se normaalisti tapahtuu iltaisin. Siltaopinto-oikeus on voimassa sen lukukauden loppuun, kun olet toisen asteen tutkintoa suorittamassa. Eli jos esimerkiksi valmistut tammikuussa 2022, niin heinäkuuhun 2022 on sinulla sitten siltaopinto-oikeutta. Tässä vähän esimerkkejä, minkälaisia erilaisia siltaopintopolkuja me ollaan rakennettu. Tämä polku 1 on tämä verkko-opintopaketti, joka on oikeastaan kaikille toisen asteen perustutkintoa suorittavalle opiskelijalle avoin. Tämä paketti on tehty SEAMKin kaikille tutkinto-opinnoille yhteisistä perusopinnoista. Eli jos sulla ei ole vielä varmana se, että mihinkä tutkintoon haluat perustutkinnon jälkeen suunnata, niin tämä on se paketti, joka kannattaa valita. Lisäksi jos olet Seinäjoen ulkopuolinen opiskelija, niin kaikki nämä opinnot ovat verkossa suoritettavia opintoja, eli tämä on myös sinulle suunnattu paketti. No, tässä on sitten tämä liiketalouden väylä. Tässä on nyt 28 opintopistettä plus tuo pääsykoe, eli yhteensä 30 opintopistettä, puolet tradenomitutkinnon ensimmäisen vuoden opinnoista. Eli tämä on pääasiallisesti merkonomeille suunnattu väylä. Sitten meillä on insinööripolkuja. Täällä on siltatarjonnat automaatio- ja konetekniikan insinööriohjelmiin. Eli sielläkin on runsaasti erilaisia vaihtoehtoja, joita voi valita. No, miksi nämä siltaopinnot? Nämä tietysti tarjoaa teille mahdollisuuden kurkistaa sinne korkeakouluopintoihin. Varmasti siellä joukossa on opiskelijoita, joilla on jo ihan selvänäkin mielessä, että perustutkinnon jälkeen haluaa korkeakouluun suunnata. Tämä mahdollistaa teille jo sellaisen niin kuin aiemman aloituksen niissä opinnoissa. Mahdollisesti nopeamman valmistumisajan ja mahdollisesti myös erillishakukelpoisuuden. Eli siinä vaiheessa, kun siirrytte tutkinto-opiskelijaksi, niin nämä
opinnot, joita olette jo toisen asteen perustutkinnon aikana suorittaneet, niin voidaan hyväksyä sitten sinne SEAMKin tutkintoon. Tällä hetkellä tuo erillishakukelpoisuus edellyttää 55 opintopistettä korkeakouluopintoja, joka on tietysti aika korkea. Melkein kokonaiset ensimmäisen vuoden opinnot, mutta tämä on vahvasti nyt kehitteillä, ollaan jo tämän syksyn aikana tätä kovasti suunniteltu ja varmasti ensi kevään aikana tähän saadaan mahdollisesti jopa aika suurikin muutos ja tätä pistemäärää mietitään, että voidaanko sitä laskea. Siltaopintoihin pääsee suorittamalla yhden SEAMKin opintojakson hyväksytysti. Ja tällä hetkellä se on tuo opiskelu ammattikorkeakoulussa opintojakso, joka tarjotaan teille 2 kertaa vuodessa. Keväällä on ensimmäinen pääsykoe tuossa helmi-maaliskuussa, ja siinä se on se semmoinen niin sanottu iso pääsykoe, eli siihen pääsykokeeseen tähtää sellaiset opiskelijat, jotka haluaa tuohon verkko-opintopolkuun tai mahdollisesti liiketalouden tai insinööriopintoihin, jotka alkaa sitten elo-syyskuussa. Me tarjotaan myös toinen pääsykoe, joka on syksyllä loka-marraskuussa. Tämä on sellaisiin tutkinto-ohjelmiin, jotka alkaa tammikuussa, eli tällä hetkellä noita sairaanhoitaja, agrologi, restologi, bio- ja elintarvikeinsinööriväylät. No, tässä pieni esimerkki tästä pääsykokeesta. Pääsykoe ei ole hirveän vaikea, mutta se testaa teidän motivaatiota, että kuinka kovasti te haluatte näihin siltaopintoihin mukaan. Tässä on esimerkki ensimmäisestä tehtävästä, jossa pyydetään opiskelijaa tutustumaan kirjallisten töiden mallipohjaan, eli korkeakouluopinnoissa opintoihin kuuluu aika paljon kirjallisia töitä. Eli meillä on tämmöinen mallipohja, jota käytetään kaikkiin palautuksiin. Eli tässä täytyy tutustua siihen mallipohjaan ja sitten vähän kirjoittaa siellä ja pohtia omaa opiskelua ja omia tavoitteita, vahvuuksia ja sellaisia kehittämistä vaativia alueita. Ja minkä takia tämä pääsykoe? No, yleisesti tosi moni innostuu siitä, että haluaisi tänne siltaopintoihin, mutta sitten kun sinne pääsee, niin välttämättä ehkä se motivaatio ei sitten enää olekaan niin kauhean korkealla. Siinä syksyllä on monenlaista muutakin juttua, mitä haluaa tehdä, niin täällä pääsykokeilla me vähän testataan sitä motivaatiota ja katsotaan, että oikeat opiskelijat pääsee sitten opintojen joukkoon. No, mitä siltaopinnot vaatii opiskelijalta? Varmaan päällimmäisenä tuommoinen itsenäinen ote niihin opintoihin. Täällä korkea-asteella kukaan ei tule sinne kotoa hakemaan opintoihin eikä lähettele WhatsApp-viestiä, että muistapas tehdä se palautus, vaan itsenäisesti täytyy katsoa, että koska on opintojakson deadlineit ja koska pitää tehdä palautukset ja onko siellä ryhmätehtäviä ja mitenkä ne tehdään. Se tietysti vaatii aika kovaa motivaatiota ja vähän istumatyötäkin sitten iltaisin. Iltaisin tosiaan se opiskelu tapahtuu joko siellä verkossa tai sitten lähiopetuksella Framilla riippuen, mitkä opinnot te valitsette. Sähköpostin seuraaminen on ihan äärimmäisen tärkeää. Se alkaa jo siitä, että tämä pääsykoen linkki tulee sinne teidän oman oppilaitoksen sähköpostiin. Eli jos se vielä ei ole seurannassa, niin se kannattaa ehdottomasti laittaa sinne omaan kännykkään seurantaan. No, tärkeitä päivämääriä, jos tuntuu, että tämä on sellainen juttu, joka ehkä kiinnostaa, niin lisätietoja saatte omalta opolta tai vastuuopettajalta. Ilmoittautumiset tähän kevään pääsykokeeseen pitää olla valmiina 20. tammikuuta mennessä. Ja itse pääsykoe alkaa sitten 1. helmikuuta ja tuonne maaliskuun loppuun asti on mahdollisuus sitä suorittaa. Jos tästä saa hyväksytyn suorituksen, niin sitten on mahdollisuus aloittaa ne siltaopinnot seuraavana syksynä. Pakko ei ole sitä tehdä, että joskus joku voi tämän pääsykokeen aikana huomata, että ehkä tämä ei sitten olekaan vielä ajankohtaista. Huhtikuussa teen arvioinnit ja siinä vaiheessa opiskelija miettii, että mikä on se oikea väylä, mitä haluaa ruveta suorittamaan. Esimerkiksi vaikka tietää, että haluaa vaikka insinööriopintoihin, niin voi siltikin valita sen verkko-opintoväylän sen sijaan, että niitä ammattiopintoja sieltä. Ja sitten tosiaan elokuussa
Pidetään yleensä orientaatiopäivä, joka ei ole pakollinen, varsinkin jos tekee tuon verkko-opintopolun, mutta sinne voi tulla mukaan ja siellä käydään läpi paljon sellaisia opintoihin liittyviä asioita. Tämä info kyllä tulee sitten myös sähköpostitse kaikille siltä opinnot aloittaville. Ja ensimmäinen opintojakso alkaa sitten siellä elokuun lopulla jo. Näin, siinä pähkinänkuoressa siltaopinnot. Jos heräsi kiinnostus, niin ei muuta kuin yhteys omaan opoon tai vastuuopettajaan ja ei muuta kuin ilmoittaudutte mukaan. Kiitos, hei!